asialla. Mä haluaisin Tuomas kysyä sulta Rooman noususta ja Tämä mä voin sanoa kyllä, että mä oon aika monta huoraa vetänyt joskus aikoinaan ja ei ne kaikki ollut kovin häädejä ja Heikki voi todistaa, että ei ne ihan kaikki huoria vetänyt kuitenkaan. Big Nose. Mitäs toi keisari Galikula? Joo, siis Big Nose ja Big Nose ja Good Lookin, niin ne ei lähtenyt messiin, se oli vähän pettymys kyllä kieltämättä. Me mentiin sit... Onko sulla jotain lisättävää tähän? No mä voisin sen verran lisätä, että mä oon nussinut kuitenkin muijia. Ihan oikeesti siis. Eikä niinku leikisti niinku gnisue. Että on niitä ollut, mut sit Mä muistan sen, kun sä kerroit viinipullon, kun sulla ei seitsy enää, niin sä vedit viini. Joo, mä vedin viini. Eikä mä sulle oo kerran. Koitetaan pysyä aiheessa nyt, eli tää aihehan oli nyt... Sellainen muija kerran, että ei oikein... Mulla ei hommat riittänyt, niin mä vedin viinipulloista tästä. No, mutta tää nyt on vähän. Mitä mieltä sä oot siitä teoriasta, että talous oli se, joka aiheutti Rooman imperiumin luhistumisen? Siis mulla on fyrkkaa ihan oikeesti. Ei mä nyt sitä niinku... Ei mun käy kieltäminen, että mulla on fyrkkaa enemmän kuin teillä on koskaan. Mä voin niinku vetää velaksi ihan mitä vaan Ja ketä? Tolla lailla ja... Ei se tunnu missään. Talous on ihan ok. Me kiitetään tästä oppitunnista. Tää oli hyvä introduction oppitunti Rooman nousu ja tuho. Joo, niin, no, mä luulen, että se tuli ihan selväksi. Kiitos. Joo, olkaa hyvä.